Tervetuloa tänne Happovalle. Mun nimi on Teemu Tapio. Happovalla me valmistetaan annostelujärjestelmiä säilörehun valmistamiseen ja viljan säilöntään. Nyt käydään läpi tätä Spreaderin tuoteperhettä, jonka kuuluu 4 erilaista hapotinta. Spreaderin hapottimet soveltuu niin biologisten aineiden kuin happojen annosteluun, mutta puhutaan hapottimista sen takia, että ne on haponkestäviä laitteita. Näitä Spreaderin hapottimia on 4 erilaista. On jaoteltu niiden tehon mukaan, eli ajatellaan montako litraa minuutissa pystyy tuottamaan pumppaustehoa. Eli se pieni laite näistä on Spreaderin 4 tonninen. Siinä se tehoalue on 1 litrasta 6 litraa per minuutti. Ja Spreaderin 4 tonnista aika paljon menee esimerkiksi paalaimiin. Meillä onkin siihen sitten varustepaketti paalaimelle olemassa tai tarkkuussilppuriin. Sitten Spreaderin 6 tonninen, mikä on tässä pöydälläkin, niin näitä menee taas paljon sitten noiden noukivaunujen mukana. Ja siinä tuo tehoalue on 2 litrasta 12 litraa minuutissa. Ja käy myöskin sitten isompiin paalaimiin ja tarkkuussilppureihin. Sitten on Spreader 15, joka on edelleen 1 pumpun malli, mutta se on kuitenkin vähän tehokkaampi. Se on 15 litraa minuutissa maksimiteho. Sitä voidaan käyttää jo pienemmissä ajosilppureissa. Sitten on Spreader 30, mikä tuossa kuvassakin näkyy. Siellä on 2 pumppua tuolla pumppuyksikön sisällä. Ja siinä on sitten tehoalue 2 litrasta 30 litraa minuutissa. Ja tämän hapottimen voi ostaa tämmöisenä, että siinä on pelkästään tämä pumppuyksikkö ja näyttö. Ja tietenkin välikaapeli siinä välillä, eikä tämä pumppuyksikkö tulee ulos sinne korjuukoneen tuntumaan. Sitten tämä näyttö taas koppiin, mistä voidaan sitten säätää sitä annostelua. Ja tämän pystyy sitten ostamaan myöskin varustepakettina, eli tähän saa erilaisia varusteita riippuen siitä, että mikä korjuukone siellä on käytössä tai onko sitten viljamylly vai minkälainen tarve siellä on, mutta tosiaan erilaisia tarvikepaketteja sitten vähän sitä mukaan, että mihinkä sitä on ajateltu käytettäväksi, ettei tarvitse niitä kaikkia varusteita välttämättä itse miettiä läpi. Tätä ei ole aina pelkästään pakko ostaa, että pystyy myöskin sitten leasinginä tämmöisellä vuosisopimuksella aina sitten ottamaan hapottimen käyttöönsä, niin silloin maksetaan pelkästään sitä hapottimen käytöstä, eikä tarvitse sitten murehtia niinkään siitä huoltamisesta tai talvisäilytyksestä, koska ne kuuluu siihen sopimukseen myöskin. Ja sitten tarvitsee niin kuin vuodeksi kerrallaan aina maksaa. Ja on semmoisia 3 vuoden sopimuskausia aina, mitä siinä sitten tehdään. Noin, katsotaan vähän tarkemmin sitten, mitä tässä Spreaderin hapottimessa on, minkälaisia liitäntöjä ja muuta täällä on. Eli tosiaan niin, sinne hyttiin, niin sinnehän tulee tämä ohjain. Sen saa kiinni kätevästi ihan mihinkä tahansa putkeen tai muualle tämmöisellä kielellä. Onhan se tuolta noin. Eli sen saa tuolla lailla kiinni. Sitten tosiaan tämä ulkoyksikkö, niin tämä tulee yleensä ulos. Ja tässä välissä sitten on tämmöinen välikaapeli. Se on 8 metriä pitkä, mutta tässä nyt videolla meillä on tämmöinen lyhyt pätkä vaan. Eli se on tämän näköinen Deutschin pikaliitin. Ja sitten täällä ulkoyksikössä täällä on 2 töpseliä. Eli täällä on isompi ja pienempi, niin pannaan tämä välikaapeli tuohon isompaan kiinni. Tämä pienempi, niin tämä on sitten taas releohjausta tai rajakatkaisia varten. Eli sinne ei missään nimessä saa laittaa sähköä. Se rikkoo koneen, vaan tosiaan tähän isompaan liittimeen sitten pannaan tämä virta sitten tämän välikaapelin välityksellä. Eli ajatus on niin, että tämä on tasavirtalaite ja tosiaan se virta kulkee tämän näytön kautta. Täältä näytön kautta tätä ohjataan tänne pumppuun ja sitten tosiaan mitä enemmän tämä syöttää virtaa, sitä kovempaa pumppu sitten pumppaa. Ja tämä tasavirtalaite, niin siellä on tosiaan tämmöinen 3-napainen kopoliitin. Otetaan virta täältä virtalähteestä. Noin. Nyt on virta koneessa. Meillä on välikaapeli täällä kiinni. Niin täältä sitten vipukytkimestä sitten pannaan päälle. Aluksi näkyy kalibrointiarvoja. No niin, nyt tää on päällä. Siellä näkyy, että tällä hetkellä virtaus on, tää on tää flow-tila, niin se näyttää, että paljonko virtausta, eli 0,0 on tällä hetkellä tuo virtaus. Sitten voidaan katsoa nämä letkut ja muut täältä, että ne on kaikki hyvin. Eli täällä on nyt sitten in lukee, eli se on imupuolen letku. Eli tosiaan täällä on tämmöiset näppärät pikaliittimet. Tuolla on tiiviste ja se vaan tökätään. Noin. Ja toista nappia painaa, niin sen saa auki. Sitten painepuolella out, eli ulospäin. Niin samalla lailla tuolta painetaan nappia, saadaan se pihalle.
pannaan kiinni. Noin. Niin tarpeen vaatiessa tämä haputin on aika helppo napata irti sieltä koneen kyljestä ja just vaikka säilytykseen viedä, niin on hyvä ottaa näitä, ettei ne ole aina talvella ja kylmässä. Silloin kun ei käytetä, niin siellä pihalla jäätymässä, että aina paremmin säilyy, kun ne on lämpöisessä tilassa säilytettyinä. Ja sitten tosiaan niin täällä imupuolella, täällä on hyvä olla tämmönen suodatin. Tämä on siinä mielessä kätevä, että tämä ei ole mikään hirveän iso, mutta se riittää siihen, että jos sinne säilöntäainesäiliöön on mennyt vaikka heinää tai pölyä tai pohjasakkaa tulee, niin ne jää tähän. Ja tästä näkee sitten helposti läpi, että onko siellä jotakin tukoksia. Ja ne on huomattavasti helpommin putsata täältä suodattimesta kuin sitten, että jos mennään tänne pumppuyksikköön ja täällä sitten kalvopumppuihin tai sitten vaikka tuonne virtausanturiin. Toki ne sieltäkin saa, että tämä on helppo avata. Täällä on pultit reunalla, tämän kopan saa helposti irti, että on helppo vaihtaa pumppua ja muuta, mutta tietenkin aina kaikkia turhaa työtä kannattaa välttää. Sitten suutin puolella, niin tässä nyt on tämmönen silppurisuutin, eli tässä on takaiskuventtiilit suoraan tässä vähän ennen suuttimia. Ja tämä nyt käy esimerkiksi ajosilppuriin tämmönen. Sitten voidaan myöskin olla semmonen, että jos on vaikka noukinvaunu kyseessä, siellä on semmonen reikäsuutintanko, niin tähän letkuun laitetaan sitten tippumisen estoventtiili niin ettei tule sitten lappoilmiötä, eli että se happo ei sitten tai säilöntäaine tuu itsekseen sieltä pumpusta läpi. Ja sitten katsotaan myöskin tämä, että täällä ei ole mitään imuvuotopaikkoja, eli tämä imupuoli, niin jos se on vaikka näitä klemmarit huonosti kiristetty jossakin, niin jos se vetää ilmakuplia tänne sisälle, niin sitten se on heti pois sitä pumppaustehosta. Näin, eli nyt on sitten katsottuna kaikki letkut ja liitännät täältä, eli nyt tämä pumppu on käyttökunnossa tällä hetkellä. Täällä on tämä näyttää 0,0 litraa per minuutti, painetaan tuosta pump. Noin, niin se alkaa pumppaamaan. Sitten voidaan painaa tätä shift-nappulaa. Noin, eli se, jos siellä on ilmakuplia vaikka välissä, niin se vetää sinne kaikki pois. Se on niin kuin pakkosyöttö, että se vetää sen pumpun täysille. Nyt tää asettuu täällä, eli se näyttää nyt 6,4 litraa minuutissa. Voidaan tuosta vaikka vähän pienentää. Noin, sitten menee pieni hetki, kun se mittari asettuu paikallensa, eli nyt se näyttää sitten 4,9 litraa minuutissa. Se pitää siinä aika lailla hyvin. Tai sitten voidaan vetää maksimitehot tuolta. Siinä menee pieni aika, että saavuttaa sen maksimitehon. Noin meni 12 litraa minuutissa. Noin. Pannaan tuosta pumppunappulasta kiinni. Sitten täällä on näitä muitakin toimintoja, eli täällä on trippimittari. Painetaanpa sieltä. Se näyttää paljonko nyt on yhteensä mennyt tämän pumpun läpi tavaraksi. Se näyttää 14,6 litraa. Sitten on toinen, total. Se näyttää 15 litraa, eli näissä on se erona, että tässä trippimittarissa niin täällä on tämä desimaalin tarkkuudella tämä mitta, kun täällä totaalissa taas sitten on litran tarkkuudella. Ja näitä voi nollailla eri aikoihin. Jos me nyt vaikka nollaan tuon tripin ja painetaan täällä resettiä, näin, niin sitten tämä totaali edelleen pysyy tuolla olemassa. Eli voi käyttää sillä tavalla, että jos haluaa vaikka esimerkiksi katsoa paljonko kuormaan on mennyt säilöntäainetta ja sitten jättää tämän totaalin, niin voi katsoa vaikka paljonko päivän aikana on sitten tavaraa mennyt tai per lohko tai ihan mitenkä haluaa tätä laitetta käyttää. Näin, ja tähän ilmestynyt näitä lisävarusteita, eli ensimmäisenä käsikytkin. Eli tosiaan niin täällä näytössä on tämmönen töpseli, pieni töpseli, ja samaten täällä pumppuyksikössä on pieni töpseli. Ja tähän pieneen töpseliin sitten voidaan kytkiä just vaikka tää käsikytki. Pannaan tuosta kiinni. Noin, se napsahti. Sitten pannaan pumppu taas päälle. Noin, pumppu pyörii. Mutta sen sijaan, että me painettaisiin tuolta kiinni, niin nyt me voidaan tästä napista tätä säätää sitten. Eli tää on aika näppärä ja helppo lisälaite. No sitten samaan aikaan, kun meillä on täällä näytössä tämä käsikytkin kiinni, niin meillä voi sitten olla esimerkiksi täällä pumppuyksikön päässä sitten tämmönen rajakatkaisi. Pannaan se tuonne. Kiinni noin. Tätä voidaan käyttää vaikka sillä tavalla, että esimerkiksi jos meillä on vaikka noukinvaunu tai paalain, niin asetetaan semmoisen paikkaan, missä just vaikka kuinka noukin sitten nousee ylös tai laskee alas, niin sen mukaan
sitten alkaa toimimaan. Eli nyt pannaan taas pumppu päälle. Pannaan tuosta napista. Noin. Sitten kun rajakytkin aktivoituu noin, nouki nostettiin ylös, niin pumppu lakkas pyörimästä. Sitten taas näin. Ja nämä toimii niin kuin rinnakkain, että mä voin kummalla tahansa pysäyttää tämän pumpun toiminnan. No eli tuon mekaanisen rajakytkimen lisäksi sitten voidaan käyttää ohjausrelettä. Tässä on toimiksi tämmöinen viiveohjausrele, sitten meillä on tavallinenkin ohjausrele. Ne on semmosia, että esimerkiksi usein noissa noukivaunussa tai ajosilppureissa siellä koneessa on semmoinen, että sieltä saa signaalin silloin kun noukin on alhaalla, niin silloin se antaa signaalin tänne ja sitten alkaa hapotin pyörimään. Ja sitten tällä viiveohjausreidellä saadaan sitten se, että jos on vaikka ajosilppuri käytössä, niin sen jälkeen kun noukin on laskettu alas, niin siinä sitten voidaan säätää vaikka 2 sekunnin viive sinne ennen kuin se happo alkaa tulemaan. Että ei nyt turhan takia sitten ilmaa sitä suihkuteta sitä happoa, vaan että suoraan sinne rehuun tulisi sitten kaikki happo. Sitten meillä on lisäksi myöskin polkimia. Eli tämä nyt on sitten tuon käsikytkimen kanssa vaihtoehtoinen, että jos tykkää käyttää käsikytkintä, se on aika hyvä. Mutta sitten monesti voi olla niin, että käsille on muutenkin mitä pitää säätää ja jalolle ei välttämättä ole, niin voidaan käyttää tätä jalkapoljinta. Eli pannaan toi jalkapolji nyt sitten kiinni tuohon liittimeen. Noin, ja pannaan pumppu taas päälle. Niin tosiaan tällä jalkapolkimella me voidaan sitten kanssa pysäyttää. Ja täällä nyt on tämmönen jousi, joka saa tarvittaessa poiskin ihan riippuen, että kuinka tykkää käyttää, mutta kun tuosta potkaisee noin, niin taas alkaa hapotin pyöriä. Noin, eli nyt sitten kun meillä on nämä polkimet täällä ja nappikatkaisijat tai käsikytkimet ja releet ja rajakytkimet, niin aina silloin kun ne on käytössä, niin täällä ohjaimessa on tämmöinen cut-valo. Eli nyt jos me ihmetellään, että koitetaan painaa pumppu, mitä ei tapahdu, painetaan pumppu, tuonne syttyy merkkivalo, mutta se johtuu tosiaan siitä, että meillä on toi cut päällä, eli tää on nyt sitten tää poljin täällä cut-asennosta, niin otetaan sen auki, niin nyt alkaisi tulemaan taas happoa sitten. Ja noin, ja pannaan tuolta uudestaan, niin täältä näkyy, että toi merkkivalo tuli sinne käyntiin. Eli taas noin. Nyt taas lähti pumppailemaan. Noin, sitten voidaan sammuttaa tuolta. Nyt sitten seuraavaksi myöskin voidaan kalibroida tätä laitetta. Eli meillä on erilaisia säilöntäaineita esimerkiksi käytössä, niin voi olla, että niissä on vähän erilainen viskositeetti esimerkiksi, että eri aineilla saattaa näyttää pikkuisen eri virtausmääriä. Ja onkin hyvä aina kauden alussa testata sitten se, että se virtausmäärä näkyy oikein tuolla, että justiin vaikka ihan testata, pumpata sieltä läpi tai sitten kun on ensimmäinen astia käytetty, niin verrata sitä trippimittarista sitä toteutunutta määrää siihen, että mitä oikeasti on mennyt sitten sieltä säiliöstä tavaraa pois. Eli nyt kun me käynnistetään tämä ohjain, niin se näyttää täältä nämä kalibrointiarvot. Noin. Ja täällä ohjekirjassa, mikä tulee aina hapottimen mukana, niin täällä sivulla 13, niin sieltä alkaen on sitten tätä asiaa tästä kalibroinnista. Se ei haittaa, vaikka tämä ohjekirja olisi kadonnut, koska se löytyy sitten myöskin happova.fi ja siellä sitten toi tuki, niin sieltä löytyy toi ohjekirja. Eli sieltä nyt sitten kun me käynnistettiin tuo laite, niin ensin sieltä näkyy virtausanturin pulssitiheys, eli montako pulssia per litra. Sitten virtausharjoituksen raja-arvo, eli siellä on raja-arvo säädettynä, kun se antaa sen virtaushälytyksen, eli flow-hälytyksen. Ja sitten kolmantena siellä oli virtaushälytyksen hystereesiarvo litroina. Eli tosiaan tuo pulssitiheys, niin pulssitiheys kertoo kuinka monta pulssia virtausanturi lähettää, kun litra nestettä on virrannut siitä läpi. Pulssitiheys on kalibroitu tehtaalla valmiiksi. Pulssimäärän säätäminen voidaan tehdä seuraavasti. No tuossa nyt kerrotaan, mä näytän sen teille kohta. Mutta tosiaan sitä pulssiarvoa nyt sitten, että tavallaan että se mittaa, että montako kertaa se pyörähtää se virtausanturi siellä, montako pulssia se antaa per litra. Ja jos nyt näyttää, että
sieltä on nyt mennyt vaikka 200 litraa oikeasti, mutta kone näyttäisikin vaan, että on mennyt vaikka 190 litraa, niin sitten vähän pienennetään sitä pulssitiheysarvoa, niin silloin me saadaan se sitten oikein. Täällä on ihan laskukaavakin, kuinka se voidaan sitten laskea. No sitten tuo virtauksen hälytysraja toisena, eli hälytysraja on tehdasasetuksena asetettu 0,5 litraa minuutissa. Tämä tarkoittaa, että hälytys aktivoituu, mikäli virtaus laskee alle asetetun rajan yli 5 sekunnin ajaksi. Eli jos on alle puoli litraa minuutissa virtaus, niin sitten se toteaa, että nyt ei toimi. Ja sitten se antaa hälytyksen, eli se näyttää flowta, että nyt sieltä ei tavaraa mene. Ja hälytysarvoahan sitäkin voidaan sitten säätää, että jossakin tilanteessa voi olla niin, että se pitäisi olla paljon pienempi tai paljon isompi se hälytysraja, että sen pystyy niin kuin oman käyttötarpeen mukaan säätämään. Jos tietää, että aina pitää mennä vaikka vähintään 5 litraa, niin se voi vaikka 5 litraa säätää, jos siltä näyttää, että se on sopiva siihen omaan käyttöön, mutta tehdasasetuksena se on siellä puolessa litrassa. No sitten täällä myöskin on tuo hystereesitaso, eli hystereesitaso määrittää paljonko virtauksen on noustava hälytysrajasta, jotta hälytys poistuu itsenäisesti. Tehdasasetuksena hystereesitaso on 0,3 litraa minuutti. Tehdasasetuksilla virtaushälytys aktivoituu, kun virtaus laskee 5 sekunniksi alle 0,5 litran minuutissa ja poistuu, jos virtaus ylittää lukeman 0,8 litraa minuutti. Eli tosiaan se on se 0,3 se hystereesitaso, niin sitten kun se on ollut se virtaus alle se 0,5 litraa, niin siihen lisätään 0,3, niin se on 0,8 litraa minuuttia, eli se pitää ylittyä, että se alkaa taas uudestaan pumpata ja se menee se hälytys ohitte sieltä. Mutta katsotaan nyt sitten tarkemmin, että kuinka tämä kalibrointi tapahtuu. Eli ensin tämä laite pitää sammuttaa tuosta noin. Sitten otetaan ruuvimeisseli. Ja täällä on sitten tosiaan 4 näitä ruuveja, niin nämä avataan täältä kaikki. Otetaan ihan tuo näyttö irti täältä. Noin, nyt tämä on täällä avattuna tämä näyttö. Eli täällä on nyt tässä 2 tämmöistä painiketta. Niin nämä pitää painaa molemmat pohjaan noin. Ja sitten kun ne on painettuna pohjaan, niin käynnistetään tämä näyttö. Noin, nyt se näyttää uudelleen täältä nämä arvot ja nyt tuli piippaus, että voidaan kalibroida. Nyt jos me halutaan vaikka sitä virtausmäärää muuttaa sieltä, niin tuosta flow-nappia painetaan, niin menee tuo pulssiarvo pienemmälle. Painetaan trip-nimittaria nappia, niin se menee isommalle. Eli tämä oli tosiaan tämä pulssiarvo sitä, että montako kertaa sieltä pitää tulla pulssi, että 1 litra on mennyt. Eli nyt jos on ollutkin niin, että se on näyttänyt liian vähän niitä litroja, niin sitten pannaan pienemmälle tätä. Eli nyt sen tarvitsee vaan 190 kertaa pyörähtää, että näyttää 1 litran. Mutta sitten jos on taas ollut niin päin, että se on näyttänyt liian paljon niitä litroja, niin pannaan tätä isommalle. Eli nyt tämän pitääkin pyörähtää 210 kertaa, että sieltä tulisi 1 litra. Eli tuolla lailla pystyy muuttamaan sitten tätä ensimmäistä asetusarvoa täältä. Pannaan se nyt takaisin tuohon noin. No nyt se menee tuosta läpi, näyttää nämä arvot täältä taas. Noin. Mutta sitten jos me halutaan nyt muuttaa sitten vaikka sitä hystereesitasoa, niin mennään samalla tavalla. Pannaan taas täältä nämä napit pohjaan. Noin. Noin. Taas voidaan kalibroida. Hystereesitaso tuli täältä shiftistä ja pumpista, eli pumpista saadaan sitä isommalle, shiftistä saadaan taas pienemmälle. 0,3 oli niin kuin pienin arvo, mitä se voi olla. No jätetään se siihen sitten. Otetaan taas sormet pois sieltä ja nyt se taas käynnistää tätä. Noin. Ja sitten voidaan vielä säätää se raja-arvo, eli taas napit pohjaan, kone käyntiin.
Noin. Eli tästä keskeltä se totaalista resetistä voidaan sitten sitä virtaussäilytyksen raja-arvoa muuttaa. Että jos se menee alle litra per minuutti, niin sitten tulee flow-hälytys. Otetaan tuosta pois noin. Noin, nyt meillä on uudet asetusarvot siellä. Sitten vaan kansi kiinni ja voidaan lähteä hapottamaan. Näin, nyt katsottiin miten tämä happova spreader hapotin toimii, miten sitä käytetään ja miten pystytään kalibroimaan ja arvoja muuttamaan. Eli tosiaan niin hapottimet, hapotinjärjestelmät on erittäin luotettavia ja hyviä säilöntäaineiden annosteluun. Näistä löytyy lisätietoa vielä happova.fi verkkosivuilta ja meille voi myöskin soittaa, jos jää mietittymään nämä säilöntäaineiden annosteluasiat. Kiitos kun katsoitte videon, ollaan yhteydessä.